Joo, sehän on päivää täältä ja täällähän minä toimistolla olen. Toimistossa ja päivä on polukassa tältä päivältä ja siinä on vähän. Siinä on tämmönen pikku torni noita. Tuommoinen torni noita. Siinä on jikejä. Nuo kaikki mulla on kalassa mukana. Se on kun testataan noita vehkeitä, niin tää pitää olla muutama jiki mukana, että siinä on muutama. Sittenhän on tässä tullut uusia kasa testiin nyt, niin Rapala. Siinä on Rapala Super Shadow Wrap. Tuommoinen. Rapala X-Wrap Scoop. Tuokin painaa 90 grammaa, nämä aika painavia. Painavia, että tässä on sitten Rapala peto. Elikkä tässä pystyy sitten vaihtamaan tämä pyrstön kanssa, että se irrottaa tuo pyrstö. Siinä tullaan varapyrstö mukana. Sitten tuossa on Stormi Rip Seeker Jerk. Tuokin on painavia kavereita. Nämä on näitä Riproatsia, Stormi. Ne on kanssa tuommoisia, että siinä on vähän niinku. Sitten on vähän järrempiä vieheitä. Pitää niitäkin testata, että mitenkä niihin sitten kalaa nappaa. Ja nekin löytyy tuolta PK-storeilta. Storeilta noita vieheitä ja näin pois päin. Pitää tässä joku päivä sitten tämän suorittaa tämä arvonta näistä vaapusta minun. Suuri osa on sillä tiesi oikein vastauksen, eli 113 senttiä on se minun pisin kala, minkä minä olen suonut ja näin nikkästi. Mutta eikä tässä messuja kohti, että huomenna on viikonloppu ja tiistaina, mulla tullut tiistaina jo lähtö, että siinähän on sitten kassaluhommia pari päivää mennä, kun toista päivää, kun osasto lyhyen pystyy, että se mikä pikku osasto on. Että ja tuota, minä olen tiistaista sunnuntaihin asti siellä sitten Riihimäellä. Ja ei siinä sen kummosempia. Vähän tuossa tosiaan inventaarilta tähän otan. Ikeistä siinä on, kun se on Daivan vertikaali. Vertikaaliikki mulla tuossa jotta uusia malleja on. Uusiakin ikejä on tuossa nyt seassa, mitä että on nähnyt. Niin tuota, pitää tuossa kun kerkiä ja niistä vähän niistä tehdä kanssa esittelyvideota. Sillä on just niitä uusia fishhuntereita ja näin pois päin. Mutta ei tässä ihmiset tämän kummasempia. Palataan asiaan ja jatketaan harjoituksia.